Oikeastaan hienompia juttuja tässä on tämä uusi Connect-järjestelmä. Eli sä saat sun älypuhelimen liitettyä osaksi autojärjestelmiä. Ja sitä kautta sä saat mediasisältöä autossa, jota sä et muuten normaalisti saisi. Eli käytännössä katsoen me käytetään AHA-radion palvelua, jossa on yli 40 000 kanavaa. Eli sieltä löytyy musiikkia vähän kaikenlaiseen maakuun. Sä voit valita radiokanavia aina 20-luvun jatsista 90-luvun diskohitteihin. Ja sitten siellä on iso valikoima myös audiokirjoja, podcasteja, urheiluutisia, talousuutisia. Eli sisältö on todella valtavasti, mutta sen käyttö on tehty tosi helpoksi. Tämä auto puhuu ja sekä ymmärtää myös suomea. Taidetaan olla yksi ainoista automerkeistä, jotka tarjoaa tällaista. Sano komento. Uusi reitti. Sano koko osoite, mukaan lukien kaupunki, kadun nimi ja talon numero. Vantaa, Mamsenlintie 1. Sano haluamasi rivinumero. Voit sanoa myös Näin se käy. Sitten lähdetään. Tähän Connectiin kuuluu myöskin se, että sä voit soittaa sun yhteystiedolle suoraan sanomalla yhteystiedon nimeen. Eli katsotaan esimerkiksi näin. Sano komento. Mika Savolainen. Mikä rivinumero? Eli nyt mä sain Mika Savolaisen yhteystiedot tähän. Hän on 2 numeroa ja osoite. Jos mä haluan soittaa, niin voin soittaa tästä. Tai sitten jos mä haluan navigoida hänen luokseen, niin mä valitsen tästä. Täältä me nähdään ne. Sitten katsotaan vaan uusi reitti. Laskee reitin ja sitten taas lähdetään 10 sekunnin päästä menemään. Some toimii sillä tavalla, se on myöskin radiokanava, mutta tällä hetkellä tuki on vain englanninkielisille twiiteille tai postauksille. Tämä tukee tämä järjestelmä, joka tulee AHA-radion kautta, niin tämä tukee muitakin isompia kieliä, mutta suomen kieli ei valitettavasti siinä joukossa vielä. Eli tämä AHA-radio on se palvelu, jonka kautta some tulee autoon. Käytännössä se on tehty hyvin turvalliseksi, eli sä pystyt, nyt se mulla on musiikkia tulossa tuolta kylläkin, mutta yllättäen tämä 90-luvun dance-musiikki on jäänyt varmaan eilisestä päälle, kun meillä oli henkilökuntailta täällä, mutta täältä löytyy radiokanavia nyt, jota mä muitakin kuuntelen, eli tää on yksi radiokanava, tää Facebook täällä, ja samoin Twitter-tili. Ehkä Twitterissä aika paljon englanniksi twiittaillaankin, niin se soveltuu paremmin tähän. Eli tää ottaa nyt mun älypuhelimen kautta yhteyden nettiin ja mä voin tästä sitten kuunnella näitä mun twiittejä täältä. Lanseerataan tää auto 16-17 päivä marraskuuta viikonloppunäyttelyssä ja silloin kaikki on tervetulleet katsomaan, kokeilemaan ja siitä eteenpäin autot on saatavilla.